23. luukku, 23. joulukuuta, ja panokset kovenee vaan ja vieraatkin kovenee vaan. Nimittäin tänään meidän luukusta avautuu UT20-käännöksen, miksikö sitä sanoisi, pääjehuksi tai joku semmoinen. Esitteletkö itseäsi? Tervetuloa Markku Kotille. Jos tällainen vertaus sallitaan nyt, kun katolisen kanssa keskustelee ja Italiasta puhutaan, niin olisiko tuommoinen kummisetä? Ai jaa, kato, aika hauska. Miten tämä pääsi tapahtumaan? Kuka sinut on valinnut kummisedäksi tai miten sä oot kastanut tai auttanut syntymään tätä UT20-käännöstä? Kerro meille vähän taustatarinaa. No, tämä lähti sillä lailla vähän hassusta, niin kuin monet hyvät ideat lähtee niin kuin keskellä suurta painetta. Eli kirkkohallituksesta oli oltu yhteyttä meille Suomen Bibliaseuraan, jossa olen siis toiminnanjohtajana, että voisiko Bibliaseura tehdä jotakin Raamattuun liittyvää reformaation merkki vuonna 2017. Joo. Ja sitten siinä oli jotain ehdotuksiakin, että mitä olisi voinut tehdä, ja ne kuulosti kaikki sellaisilta, että mä ajattelin, että over my dead body. Joo. Näitä ei ainakaan. Facepalm. Ja sitten meitä oli sitten siinä niin kuin kolme ihmistä, oltiin mun huoneessa ja mietittiin, että mitäs me nyt keksittäisiin, että kirkkohallitukselta, siis luterilaiselta kirkkohallitukselta on selvä tarjous yhteistyöhön reformaation merkkivuonna, ja todettiin, että mehän ei tehdä mitään muuta kuin ekumeenisia asioita, ja se on pieni haaste nyt tietysti reformaation merkkivuonna, jos yritetään kovasti ekumeenisesti toimia, mutta toisaalta voi olla hyväkin juttu. Ja sitten siinä keskustelussa, jos mut oli paikalla siis minun lisäkseni Terhi Huovari, Bibliaseuran viestintä- ja varahankintajohtaja, ja Martti Asikainen, joka silloin oli meillä myöskin töissä. Ja siinä sitten väännettiin, ja mä nyt on varma, kuka sen kysymyksen esitti, että mitähän tapahtuisi, jos yritettäisiin tehdä evankeliumikäännös sillä tavalla, että otettaisiin huomioon se, että sitä luetaan vain kännykästä. Ja se idea tuntui ihan kreisiltä, että mitähän tämä nyt oikein on, ja sitten kun ruvettiin sitä asiaa tutkimaan, niin se osoittautui ihan järkeväksi kysymykseksi, koska käyttöliittymä väistämättä vaikuttaa siihen tekstiin, mitä käännetään. Ja sitä sitten lähti enemmän tutkimaan, mitä sitä vaikuttaa sitten tämä kännykän käyttö tähän, ja mitä vaikuttaa se, jos sitä halutaan kuunnellakin. Ja niin sitä sitten kehittyy uudenlainen käännösteoria Uuden testamentin ja ylipäänsä Raamatun kääntämiseen. Ja tämän idean kanssa sitten kävelimme kirkkohallitukseen, ja kokouksesta ulos kävelessämme totesimme, että meillä taisi nyt syntyä sitten yhteistyöhanke tässä ja rahoituskin selvistään käännöksiä. Niin syntyi sitten DigiMarkus, joka oli ikään kuin tämmöinen esiaste tästä UT2020-hankkeesta. Mutta se DigiMarkus oli monessa mielessä niin kuin kokeilu. Siinä kokeiltiin erilaisia käännösstrategioita. Ja mä vaikka esimerkin sanon siitä, että siellä niin kuin ikään kuin tekstin sisällä selitettiin asioita. Jos tekstissä puhuttiin synnistä, niin se välillä oli pahat teot ja välillä rikkomukset ja sitten taas synnit. Tavallaan niin kuin ikään kuin lukijaa autettiin sillä tavalla. No tämän tyyppisistähän sitten luovuttiin, kun tultiin UT2020. Eli Markuskin käännettiin uudestaan vai? Markus käännettiin uudestaan ja opittiin siitä, mitä tehtiin ja siitä palautteesta, mitä saatiin, että tavallaan UT2020-hankkeeseen ikään kuin uudelleen määriteltiin se käännösteoria ja ne periaatteet, millä tehdään. Mutta lähtökohta oli sitten UT2020-hankkeessa sama, että se on siis ekumeninen hanke, joka on tämän koko jutun ikään kuin juoni ja se ydin, että sitä niin kuin katsotaan niin kuin eri kirkkojen näkökulmasta sitä kääntämistä ja yritetään ikään kuin tasavertaiselta pohjalta. Niin. Keskustella, että mitenköhän pitäisi kääntää. Tämähän on ensimmäinen kerta Suomessa, että näin tehdään. No eikös 92. kuitenkin myös ollut ekumeeninen? No teoriassa kyllä, mutta että sehän oli se käännöskomitea Luterilaisen kirkolliskokouksen nimittämä. Siinä oli vain luterilaisia jäseniä. Lisäksi kutsuttiin puheoikeudella vieraiksi toisten kirkkojen edustajia, joista sitten ainakin silloinen arkkipiispa Johannes totesi, että hän ei enää halua istua tässä, kun
minä sanoin minä mitä tahansa, niin sillä ei ole mitään merkitystä, ja niin hän sitten lähetti toisen edustajan. Aha. Komitea. Siinä oli tiettyjä jännitteitä siinä ekumenisuudessa siinä komitean vaiheessa. Mutta komitea tietysti teki sitten esityksensä, ja se meni luterilaisen kirkolliskokoukseen. Luterilainen kirkolliskokous muutti sitä merkittävästi, erityisesti Uuden testamentin osalta sitä käännöskomitean ehdotusta. Aha. Ja se on siis luterilaisen kirkolliskokouksen vahvistama teksti. Ja Uuden testamentin osalta aika monta kertaa niissä keskusteluissa tuli esille argumentti, että kun Luther sanoo tästä asiasta toisin. Eli se on, 92 käännös on itse asiassa tunnustuksellinen käännös. Se on tunnustuksellisesti luterilainen käännös, jonka alkuvaiheessa oli ekumeenisuus keskeistä, mutta loppuvaiheessa ei enää ollut. Mutta että se on otettu käyttöön sellaisena ortodoksissa kirkossa, ja katolisessa kirkossahan on siihen tehty sitten liturgisia korjauksia joihinkin kohtiin. Ja. Ei kuitenkaan merkittävästi, mutta suhteellisen vähän, mutta tämä on. Piispa Paul Feschkuren sitten ilmoitti, että mitkä kohdat on ne, jotka luetaan liturgiassa toisin. Ja. Sitten taas muissa kirkkokunnissa se tuli vaihtelevasti käyttöön. Nykyäänhän se on niin kuin se käytännössä miltei joka paikassa se vallitseva käännös, sitten on tietysti myöskin vaihtoehtoisia. Mutta siis 92 käännöstä ei voi nimittää ekumeeniseksi. Okei, okay, ihan hyvä. Tosiasiassa kuule, ensimmäinen, vahva puheenvuoro. Kirkkojen nimeämät edustajat ovat olleet ohjausryhmässä ja käyneet läpi koko tekstin, keskustelleet siitä ja myöskin sitten tehneet muutosehdotuksia ja miten ne hyväksyttiin ne muutokset äänestämällä siinä ryhmässä? Ohjausryhmässä ei äänestetty kertaakaan. Aha. Siis viime kädessähän tämän UT2020 käännöksen tekstistä vastaa Suomen Biblia-seuran hallitus, joka on vahvistanut sen tekstin. Ja se hallitus on myös ekumeeninen. Okay. Siellä on 6 luterilaista, 1 katolisen kirkon edustaja, 1 ortodoksen kirkon edustaja, 1 Suomen vapaakristillisen neuvoston edustaja. Tämä eli viime kädessä hyväksymisen tekstin. Mutta ohjausryhmässä sovittiin niin, että ei lähdetä äänestelemään, vaan yritetään löytää semmoinen yhteinen teksti, jonka kanssa kaikki pystyvät jollakin tavalla elämään. Joo. Se tarkoittaa sitä, että kukaan ei saanut joka paikassa tahtoansa läpi, vaan tehtiin kompromissia, mutta yritettiin vakavasti ottaa huomioon se, että mitä myöskin eri kirkkojen traditio vaikuttaa joidenkin kohtien kääntämiseen. Ja kyllähän sitä keskusteltiin esimerkiksi Ekklesia-sanan siis kääntämisestä seurakunnaksi tai kirkoksi. Ja siellä on ihan johdonmukainen ratkaisu, joka on ohjausryhmässä sovittu, että näin tehdään. Että kun on yleismaailmallinen globaali yhteisö, niin se on kirkko. Ja silloin kun on paikalla kokoontuva seurakunta, niin se on sitten seurakunta. Okay. Ja tämä on ihan syystä tämmöinen. Ja vaikka jouluevankeliumissa aika lailla keskusteltiin ja etsittiin ratkaisua, että voitaisiin kääntää niin, että se ei olisi vahvasti ristiriidassa niin kuin kirkkojen ikonitradition kanssa. Ja se olikin aika haastava tehtävä. Ahaa, niin, mielenkiintoista. Okei, mä ajattelin, että sä olisit puhunut Maria ikuisesta neitsyydestä, mutta tuo ikoni juttu yllätti. Okei, mutta ymmärrän siis varmaan, että missä Jeesus syntyi ja niin edelleen. Niin, että Jeesus syntyi ja sitten siitähän sitten tuli lehdistössä. Se on hauskaa, kun tämä käännöshän on saanut hämmästyttävän myönteisen vastaanoton hyvin erityyppisissä teologisissa piireissä. Joo. Erityyppisissä tyyppisiltä taustalta tulevien ihmisten keskuudessa. Palataan siihen kohta miksi, mutta että sitten kritiikkiä on tullut lähinnä sellaisilta ihmisiltä, jotka ei ollut tutustunut käännökseen ollenkaan ja veti vaan lonkalta, vertaili 92 ja ajatteli, että se on se alkuperäinen. Niin. No joo. Seimeähän siellä King James on onlyism, niin 92 onlyism. Niin, Seimeähän siellä on kaivattu kovasti. Sitten kun on yritetty vihjastaa, että tämä Seimi ei ole niin kuin yleiskielen sana, niin kyllä minä tiedän, mikä on Seimi. Mutta sitten kun tarkemmin tutkitaan, eipä tiennytkään. Joo, en mäkään varmaan tietäisi niin kuin missään muussa yhteydessä kuin no, tässä. Niin kuin nyky-Suomen jouluseimi. Tuon Kotuksen sanakirjassa määritellään seimi, ja se seimi on siis hevosen edessä oleva yleensä puinen laatikko, jossa on heiniä, josta hevonen syö. Jaa.
Mutta sitten jos sitten kotuks tietää totuuden myöskin tutkimusten perusteella, että tosiasiallisesti sanan seinimi merkitys on siirtynyt tästä niin kuin eläinten tämmöistä ruokinta-astiasta seimiasetelmaan. Ja se sanalle seimi on itse asiassa se, mitä niin kuin meillä on kotona, ja sullakin saattaa olla kotona, ja kauppojen ikkunoissa on, ja kirkoissa on, ja siihen asetelmaan. Se niin, koko... no siis jos meidät vietäisiin jonnekin hevostalle, ja sitten se omistaja siinä selittäisi, että tässä on tämä seimi, niin ihan jokaiselle tulisi mieleen kyllä jotkut jouluseimät. Siis, että ei sitä voi käyttää enää. Ei, siis mä vaan vahvistan tätä, mitä sanot. Mutta sehän voi tarkoittaa siis eläinten suojaa, tai se voi olla luola, tai niin. Se voi olla joku tämmöinen kasattu katos tai joku tällainen. Niin. Tai sitten se voi olla myöskin ruoka-astia. Joo. Se voi olla molempia. Ja nyt sitten tämä semmoinen luonteva käännös olisi ollut talli, mutta kun se on sitten jyrkässä ristiriidassa ikonitradition kanssa, kun talli mielletään Suomessa 1800-luvun navetaksi suunnilleen, että se ne mielikuvat on niin kuin, tietysti talli voi olla niin kuin ratsastusta harrastaville tuttu käsite, näin, mutta sitten taas se vie kauas siitä luola-ajatuksesta, joka on historiallisesti ihan mahdollinen. Niin, ääntien suoja saattoi olla luola. Se käännettiin nyt sit sillä tavalla, että se vastaa alkutekstiä, ja sitten se ei ole jännitteessä ikonitraditioiden kanssa. Se oli akrobaattitemppu, mutta se onnistui. Mikä se olikaan nyt se ratkaisu sitten? No siellähän puhutaan eläinten suojasta. Joo. Ja sitten se sanotaan, että vastasyntynyt laitettiin ruokakaukalon eläinten heinille. Joo. No niin, kivalta kuulostaa. Mutta tämä on niin ekumenista tasapainoilua. Joo. No entä hei, oliko siellä... On siellä paljon muitakin erilaisia, että kyllä varmasti on katolisen näkökulmasta ihan kiva se, että kalliolle rakennetaan kirkko eikä seurakuntaa. Niin, mutta niinhän se on tainnut olla kyllä aiemmissakin käännöksissä. Yli kakkuissa taisi olla ainut kohta, missä oli kirkko silloin. Niin, joo. Oliko jotain vielä ekumenista debattia, joka jäi elävästi mieleen? No kyllä, ehtoollisten asetussanojen eri versioita tutkittiin aika tarkkaan. Ja sitten myöskin antropologiaan liittyviä asioita, miten käännetään paavalin kieltä. Joku ja, lihat ja tämmöisiä. Ja tämän tyyppisiä. Ja sitten tietysti tämä kaikille niin rakas, mutta täysin väärin ymmärretty vanhurskaus. Niin, siitähän paljon puhuttu, joo. Siitähän sitten, koska sitten kun sitä lähdetään avaamaan, niin sitten tulee nämä kysymykset. Niin, totta kai. Kyllä. Ja vanhurskauksin tekemisistä, jotka molemmat on paavalilla. Niin. Ja tavallaan koko teologian historiallinen debatti. Totta, kyllä. Niin, se on kyllä. Siellä Paavalin tekstissä sisällä. Niin. Paavali on itse asiassa syyllinen siihen, että on tulkintoja siitä. Ja sitä on nyt yritetty sitten siellä kunnioittaa pistisanan käännöksestä myöskin keskusteltiin, mutta siinä aika pian päästiin siihen yksimielisyyteen, että jossakin kohdissa se täytyy olla luottamusta. Ja niin, ja sitten oli uskollisuutta ja sen semmoista. Ja sitten uskoa, mutta uskohan siellä on eniten. Että joo. Mutta että minusta se oli aivan hämmästyttävä ekumeinen harjoitus. Ja siis kyllähän asia on niin, että ekumenia voidaan tehdä monella tavalla. Voidaan rukoilla yhdessä, tai sitten voidaan keskustella jostain opillisista teemoista, tai toimia jonkun yhteisen eettisen tavoitteen hyväksi. Mutta kaikista syvintä ekumenia on se, jos yritetään yhdessä ymmärtää, mitä Raamatun alkutekstissä sanotaan. Sehän on niin kuin ekumenian ydin. Ja Biblia-seuran toiminnanjohtajalta ainakin kuultuna, niin se sopii hyvin määritelmäksi. Olla joka tapauksessa, niin. Teologian, vaan siis Raamatun kääntämisen niin kuin vaikutushistoriaa, etteihän se mitään muuta ole. Ootko sä siis toiminnanjohtajana niin kuin Biblia-seurassa ikään kuin primus inter pares, vai mikä se on, että ootko sä niin kuin se yli jehu, vai onko sulla vielä joku pomo, vai miten tämä niin kuin toimii tämä Biblia-seura? Noin Biblia-seura on järjestäytynyt yhdistyksenä. Me ollaan siis yhdistys, jonka jäseninä on yli puolet uutelaisista seurakunnista, katolinen kirkko, ortodoksinen kirkko ja Suomen vapaakristillinen neuvosto, ja sitten meillä on alueellisia yhdistyksiä myöskin.
näiden jäsenten kokous valitsee hallituksen ja sitten hallitus nimittää toiminnanjohtajan ja toiminnanjohtaja sitten käytännössä hoitaa päivittäistä yhdistyksen toimintaa. Eli sä et ole itse hallituksessa vai ootko? Siis hallitus on minun esimieheni. Niin justiin, no niin. All right. Eli sun yläpuolella on sitten vielä hallitus. Mutta käytännössä sä niin kuin pyörität aika pitkälti sitten sitä toimintaa. Ja, mitä jos mä kysyisin meillä sitten vielä? Joo, sano. Meillä on niin hyvät työntekijät, että toi on jo melkein rienausta sanoa, että pyörität toimintaa. Ei tarvitse pyörittää, ne pyörii ihan itse. Tehdään itseni tarpeettomaksi. Ja no niin, se on hyvä johtajamalla. Vähän niin kauan kuin me toimitaan yhdessä sovittujen tavoitteiden saavuttamiseksi. Loistavaa. jos yritettäisiin mennä pikkusen asiaan, joka on päivän luku, eli 23 luukkaasta, niin mitä sä nostaisit tästä luvusta esiin? Voi olla kielellisesti tai sisällöllisesti, tai sekä et. Tämä on tietysti, niin kuin, siis ollaan kristillisen uskon ytimessä, mutta, niin. mutta sitten tässä on niin kuin kääntämisen kannalta sellaisia aika jänniä piirteitä, jotka kertoo miten, siitä, miten taitava meidän siis suomen kielen asiantuntijakäännöshankkeessa Tuomas Juntunen on ollut, ja sitten myöskin, että miten ohjausryhmä on nähnyt niin kuin kielellisen rikkauden merkityksen niin kuin tällaisessa raamatun kääntämisessä. Se on niin kuin elävä kieltä. Yeah. Jos niin kuin, mä otan vaikka esimerkin tämmöistä kielen elävyydestä, niin on 8. jakeessa, niin siellä Herodes oli innoissaan nähdessään Jeesuksen, koska hän oli jo kauan halunnut tavata hänet. Tähän kuvaa niin kuin tämmöistä tunnetilaa. Se on ihan oikea käännös alkutekstistä. Siellä on siis niin kuin iloitsi suurella ilolla, siis tämmöinen niin kuin aivan niin kuin, tämä innostuminen on siinä ihan hyvä käännös sille. Toinen tällainen niin kuin minusta aika hienosti käännetty, vähän samantyyppinen juttu, joka myöskin kuvaa tätä, että käännetään niin kuin elävää, rikasta suomen kieltä. Tämä UT2020, jotkut on sanonut, että se on semmoista niin kuin yksinkertaistettu, mutta eihän se ole yksinkertaistettu, vaan tämä rikasta kieltä. Ja 23 siis. Ei, mä olisin just ottanut sen, hyvä. Tämä on ihan huippu. Tämä kohta, kun siis joukko painoi kuitenkin päälle huutaen ja vaatien Jeesusta ristiinnaulittavaksi, huuto lannisti Pilatuksen ja hän päätti taipua joukon vaatimuksiin. Joo, siis tämä on niin, jos mietitään UT2020, niin mä luin tätä lukua. Tuo on mahtavaa, tai just se ihmisjoukko ja Pilatuksen välinen dynamiikka, se menee siinä 2-3 kertaa niin edestään, että Pilatus sanoo, mitä sä on tehnyt pahaa, mistä se pitäisi tuomita kuolemaan. Ja sitten joukko vaan huutaa se hiljaiseksi. Mä ajattelin, että vitsi, tämä on niin 2020, tämä on niin meidän aikaa, eikö olekin? Niin, siis täytyy muistaa. Se vaan taipuu sen joukon huutoon ja paineeseen ja sitten antaa mennä. Täytyy muistaa se, että siis niin kuin Uuden testamentin kirjoittajista, niin tällaista, niin kuin, jos täytyy ottaa kaksi tämmöistä niin kuin kielellisesti niin kuin korkean tyyliin pystyvää, niin on siis Luukas ja sitten hebrean kirjan kirjoittaja. Niin. Oletko sä itse muuten eksegeetti taustalta? No se kuuluu mun nuoruuden synteihin, että mä olin joskus uudena, mä olen väitellyt Uuden testamentin eksegetiikasta. Ai sä oot ihan niinkö? Joo, mä olen väitellyt eksegetiikasta. No kerro nyt vielä, kenestä sä väittelit tämmöistä kirjasta. Mun väitöskirja käsitteli Johanneksen evankeliumin ja lain suhdetta. Oot sä sitä samaa lakiprojektia kuin toi Kalervo Salo ja kumppanit? Juu, kyllä. Kyllä. Okei, mielenkiintoista. Mutta että siis mä väittelin hyvin nuorena oikeastaan niin kuin suoraan maisteriopinnoista samaa pötköä. Joo. Hengittämättä lainkaan, ja sitten ajattelin, että elämässä on muutakin, ja niin. Lähdin muille teille, enkä ole katunut. Okei, mutta nyt jäi kesken se joku juttu, mikä se olikaan? Niin se oli se somelynkkaus, eli tämä 23. Luukkaan kieltä. Niin. Joo. Luukkaan kielestä, että sehän on niin kuin erittäin niin kuin hienoa kieltä, vivahteikasta, ja nyt tässä on niin kuin myöskin tavoitettu vähän tästä Luukkaan niin kuin kerrontatavasta tässä.
tässä tota, niin kuin UT 2020 muutenkin kyllä, ei se nyt niin kuin imitoi niitä tyylejä, se ei menisi läpi, koska ihmiset hermostus, kun olisi niin huonoa kieltä Markuksella vaikka tai ilmestyskirjassa, niin se ei sellainen kieli menisi läpi Raamatun käännöksessä, mutta että vähän niin kuin annetaan se alkukielen tyylin tulla läpi. Ja tässä Luukas on taitava ja kääntäjä on tässä onnistunut kuvaamaan siis hyvin jännittävästi tätä, niin kuin sä sanoit, tätä vuoropuhelua ja lopulta niin kuin Pilatus antaa periksi. Siinä niin kuin tavoitetaan, sehän niin kuin menee niin kuin jännityskertomuksen niin kuin paine kasvaa ja sillä lailla, että se on, siis Luukas on taitava ja sitten meidän suomen kielen muotoilijat on ollut taitavia. Joo. Molemmat. Joo. Siinä ei ole tehty tekstiä niin kuin ikään kuin jännemmässä kuin se on, vaan on yritetty siis sitä vaan siinä tuoda. Ja minun mielestä tämä on hyvä esimerkki siitä, että kyllä niin kuin Tuomas, joka tässä oli sulla vieraanakin yhden kerran, niin näähän on valtaosa näistä tällaisista oivalluksista on Tuomaksen oivalluksia. Niin kun tavallaan eksegeetti on tehnyt pohjatyö ja sanoo ohjausymmästä, että tämä ajatus on tämä, että miten tämä nyt sitten käännetään, niin sitten naks sieltä tulee sitten niin kuin englantilaiset sanoo out of the box, eli jotain sellaista, mitä ei ole tullut ajatelleeksi, että miten tämä voisi ilmaista elävästi. Ja eksegeetti tarkistaa, että meneekö se vielä alkutekstin mukaan. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, tämä, miten tässä on päädytty sitten tämän tyyppiseen käännökseen. Näitä on paljon tämmöisiä samanlaisia esimerkkejä tietysti olemassa siellä. Että, joo. Mutta, no nyt meidän on kuitenkin pakko mennä vielä, kun ollaan kuitenkin, niin kuin sanoit tässä kristiusko aika ytimessä sille, että Jeesus menee ristille ja sitten sanoo viimeiset sanansa, joka kuuluisesti on erilaiset eri evankeliumeissa, että sä oot Johanneksesta väitellyt, jolloin se on täytetty, joka tuossa eilen oli esillä Juho Sankamon kanssa, mutta sitten Matteuksella ja Markuksella on tämä, että Jumala, miksi minä hylkäsit, niin Luukkaalla on ehkä semmoinen, voisiko sanoa soveltuvin, jos mietitään, tai en tiedä, oletko itse miettinyt, että jos valmistaudut jonain päivänä joutuu kuoleman kohtamaan, että mitkä olisi viimeiset sanat, niin olisiko nämä Luukkaan ehkä niin kuin paras niin kuin rukouksen malli, tai jos haluaisi miettiä, että mitkä olisi hyvät viimeiset sanat, niin jätän henkeni sinun käsisi. Mitäs mieltä sä oot? Tässä voi tehdä semmoisen henkilökohtaisen tunnustuksen, että eri ihmisillä on erilaisia tapoja, että mä, niin kun, nyt on korona-aika, ei voi matkustaa, mutta normaalisti mun työhön kuuluu paljon matkustamista, kun meillä on kansainvälisiä käännöshankkeita ja lukutaitohankkeita ja erilaisia mutta kansainvälisiä juttuja, missä mä sitten aika paljon matkustan. Ja lentokoneessa näkee, miten ihmiset käyttäytyy, kun tulee vaarallinen tilanne. Joo. Ja sitten voi sitten päätellä kirkkokuntaakin vähän seuraa. Ristimerkin suunnasta ja niin edelleen. Niin, ja isän meidän rukouksista ja tällaisista. Niin minulla on tapana, kun mä lähden matkalle, niin lausua nämä Jeesuksen sanat. Just tässä. Nämä Luukkaan viimeiset. Näin, kun mä astun lentokoneeseen tai no niin. Jossakin semmoisissa oloissa, missä minä tiedän, että automatka on vaarallinen. Ja Se on mulle semmoinen sellaiseen tilanteeseen liittyvä siinä Jeesuksen sanoihin. Ja siinä mielessä hyvin henkilökohtainen. Jännä, että sä otit sen saman kohdan. Tässä oli joku johdatus. Mä joskus kuulin semmoisen aika puhuttelevan selityksen, että Jeesus niin kuin muutti kuoleman sisältä päin, niin että tavallaan kuoleman tulee meille kaikille ikään kuin ulkoapäin ja se ikään kuin ottaa meidän elämän pois. Me ei voida sille mitään, mutta Jeesus sitten taitaa olla Johannekselle, just kun se sanoi, että kukaan ei ota sitä minulta, vaan minä annan itse niin kuin elämäni. Niin tässä se näillä just sanoilla, että isä, sinun käsisi minä jätän henkeni, tai tässä uudessa taitaa olla vähän eri sanajärjestyksessä, että jätän henkeni sinun käsisi, niin se antaa sen, ja se ei sitä ei oteta siltä, vaan se antaa, ja se olisi tavallaan tietynlainen. Eikö se ole ihmisen elämässä sillä lailla, että kristityn elämässä, että kristittynä eläminen hän on sitä, että antaa henkensä, niin. Siis niin kuin oman elämänsä. Niin. Sitähän siinä. Niin, tämä voisi olla just sitä, mitä mä yritin sulta hakea, että sä sanoit, että tullaan kristiusko ytimeen, niin mikä se on se ydin, varsinkin tässä Luukkaan mukaan. Tämä on yksi asia olla siinä. Niin se olisi ainakin varmaan yksi, että tämmöinen ei vaan jatkuva ottaminen, niin kuin ehkä ihmiselle on jotenkin luontevaa ottaa ja haalia kaikkea.
omaisuutta ja kokemuksia mitä vaan, mutta että se perusasenne olisi sellainen, että antaa. Ja... Niin, ja kun tulee vanhemmaksi, niin sitä että sitten ymmärtääkin, että elämässä... Vähän samalla kuin Johanneksessa on tämä kohta, että kun olit nuori, niin kulit minne tahdoit, mutta kun sinä vanhaksi sinut hyöttää toinen, niin vie, niin sinä et tahdo. Niin elämähän on monesti myöskin tämmöistä. Niin. Ja siinä on toinenkin puhutteleva rukous siinä Jeesuksen ristillä, kun sitä naulitaan, niin se rukoilee niiden puolesta, että anna heille anteeksi, kun he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ulkomuistista en tiedä, miten se oli tässä uudessa, mutta että oletko tällaistakin rukousta joutunut jossain tilanteessa rukoilemaan itse? No en mä nyt ehkä ihan suoraan, mutta vähän... Olet säästynyt pahimmilta vääryksiltä. No ehkä joskus on... ollut tämmöinen subjektiivinen kokemus, että on kohdistunut vääryyttäkin, mutta niistähän ihminen sitten pyrkii pääsemään ylitse ja ohi. Niin, tämä on semmoinen ainakin jonkinlainen väline sellaisten käsittelyyn, että kun kyllä. Ihmiset tekee väärin, niin yleensä ne ei halua tehdä väärin, vaan ei vaan niin kuin tajua. Että... Niin, tosiaan onhan olemassa tämmöinen radikaali pahakin, joka sitten niin. Vaikuttaa meisiin ihmisiin. Mutta sitten tässä luvussa on tämmöinen mielenkiintoinen piirre. Joka sitten kun tämä tulee tämä hautaaminen ja tulee tämä Arimatiasta kotoisin oleva Joosef. Ja hän on hyvä ja oikeamielinen mies. Ja jollakin tavalla sitten vielä kun tämä episodi tässä loppuu, niin siellä sitten puhutaan näistä naisista ja sanotaan, että kotiin palattuaan he valmistivat tuoksuvia voiteita ja öljyjä. Sapattina he lepäsivät niin kuin laki määrää. Ei mennä Luukkaan käsityksiä laista sen tarkemmin, se on monimutkainen ja komplisoitu asia, mutta tämä Arimatian Joosef, niin siinä on sellainen jännä, että se tapa, miten häntä kuvataan, niin se on vähän samantyyppinen kuin noissa Luukkaan 21. luvussa, niin nämä muut toimijat, ne ovat siis hurskaita, Jumalaa pelkääväisiä, oikeamielisiä ja tällaisia ihmisiä, siis ne lähdetään siis Johannes Kastaja vanhemmista ja sitten Simeon ja Hanna ja näin. Niin tässä on niin kuin samantyyppinen hahmo on tämä Joosef. Ja tietyssä mielessä niin kuin tämmöinen aidon Israelin edustaja, joka sitten tunnistaa Jeesuksen tässä tietyllä tavalla. Tämä on mielestä jännä tällainen ikään kuin Luukkaalla niin kuin paluu sinne niin kuin alkukertoihin. Ja jälkeen Joosef vanhurskas, Jeesuksen isä Joosef ja sitten toinen Joosef vanhurskas lopussa. Niin, tällainen niin kuin kuvaa tämmöisestä niin kuin tavallisesta kansanhurskaudesta, mikä Luukkaalla esiintyy sillä alkuluvuissa. Ja tässä mä niin kuin, kun tätä luin tässä uudemman kerran juuri ennen kuin aloitimme keskustelua, niin kiinnitin huomiota siihen, että tässä on tämmöinen jännä silta sinne, niin kuin, mistä kaikki lähti liikkeelle. Luukashan on taitava, että siis se osa... Siis evankeliumihan ei pidä suhtautua sillä tavalla, että on filmikäsikirjoituksia, vaan kirjoittaja ikään kuin luo sen. Hän käyttää traditiota ja hän käyttää tutkia ja pyrkii luotettavasti kuvaamaan. Samalla hän luo näyttämön. Ja se on alkua ja loppua ja tässä jännästi tavallaan siinä palataan. Inkluusio. Niin, Luukkaalla on myöskin tämmöinen ajatus siis tällaisesta niin kuin kristitystä ikään kuin vähän kunnollisina kansalaisina. Että sitten... Rooman kansalainen sitten pitää Roomaan asti viedä tuomittavaksi, että ei sitä saa missä tahansa tuomita. Ja tämmöisiä tällaisia juttuja. Joo. Olisiko se päivän tunnussana sitten siitä kohdasta vai jostain muusta, jos valitsisi? Se voisi kuitenkin olla nämä sanat ristillä. Että... Joo. In manus tuas pater commendo spiritum meum. Niin, se olisi... Ja se laulu. Sellainen, joka siis käy kenelle tahansa rukoukseksi ja niin. Tällaiseksi vähän samalla tavalla kuin vaikka Jeesus Kristus, Jumalan poika, armahda minua, niin vähän samantyyppinen tällainen rukous, minkä voi lausua niin kuin ohi mennen. Tai meditoida ja toistaa. Niin, sillä tavalla, että se tavallaan niin kuin elää ihmisen elämässä.
Kyllä. No aika hyvin tässä on puoli tuntia vierähtänyt, niin kun päästiin näin hartaisiin tunnelmiin ja säkin olet Evlut pappi, niin voisiko pyytää tässä loppusiunausta tai rukousta päivälle? Saanko mä tehdä radikaali ehdotuksen? No saat. Tietysti tämä liittyy tähän käännösasiaan myöskin, että joku sanoi, että ette vaan muuta isämeiden rukousta. Niin. Sellainen radikaali totuus, että mä en ole vielä yhdessäkään Jumalan palveluksessa, kun mä olen eri kirkon Jumalan palveluksessa ollut Suomessa, niin kuullut koskaan, että missään kirkossa on sukoutu isämeiden rukousta niin kuin se on Raamatussa. Niin kuin varsinkaan Luukkaan mukaan. Kaikilla kirkoilla on omat liturgiset traditionsa ja Niin. yhdistelee näitä ja kahta isämeiden rukouksen versioita ja täydentää Niin. loppupäähän ja kaikki Joo. tällaista. Mutta siis jos me otetaan nyt Luukas vakavasti, niin Luukas välittää meille isämeiden rukouksen sellaisena, kun hän sen tuntee. Ja jos me rukoillaan yhdessä Luukkaan kanssa tässä Hyvä. lopuksi, jos se sinulle sopii. Sopii oikein hyvin. Eli luet sieltä, onko se nyt kutos luku vai 11. eikö 11, niinhän se olikin jo. Matteus 6 on tuo Niin isä. onkin jo. Joo. 11. Joo. Isä, osoita nimesi pyhyys. Anna valtakuntasi tulla. Anna meille joka päivä tarpeeksi leipää. Anna meille myös anteeksi syntimme, sillä mekin annamme anteeksi kaikille, jotka ovat meille velkaa. Äläkä vie meitä koettelemuksiin. Siunatkoon ja varjelkoon meitä kaikkivaltias ja kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.